Paikka, missä me nyt täällä ollaan, niin on paikka, missä kohtaa koulu ja sitten työelämä. Eli me ollaan tultu vähän niin kuin tähän puolueettomalle kentälle toteuttamaan tätä meidän tehtävää. Eli asiakas on antanut meille tänne meille tehtävän. Koulu on meille vuokrannut täältä puitteet, eli tämän varaston, jossa me voidaan tätä tehdä. Ja mun mielestä tulevaisuudessa tämä on yksi oivallinen tapa lähestyttää työelämää ja oppilaitoksia. Eli tuoda ne yhteiset tehtävät tähän samalle tontille. Kohdataan täällä, ei kohdata koulussa eikä työelämässä, vaan tässä puolessa välissä. Tämä on yksi vaihtoehto. Meillä on täällä rengasvarasto, jota koulu pyörittää. Meillä on täällä kaksi isoa asiakasta. Eli tämä on periaatteessa meidän logistiikan tutkintoalan toimipiste, jossa meidän oppilaat pyörittää rengasvarastoa näin lyhyesti. Meidän prosessi on sillä lailla mietitty, että täällä tulee toteutua kaikki nämä opetussuunnitelmassa vaaditut tehtävät. Eli ihan nämä kaikki toimenpiteet, mitä oppilaat täällä tekee, ihan työkoneiden käytöistä ATK-hon ja kaikkea siltä väliltä, niin ne tehdään täällä käytännössä. Tokihan niitä käydään ensin teoriassa tuolla koululla, mutta sitten ne toteutetaan täällä käytännössä. Mielekkäin juttu tässä hommassa on nyt se, että saa tehdä semmoista työtä, millä on oikeasti merkitystä. Mun ei tarvi mitään temppuratoja järjestää ja sanoa oppilaalle, että leikitään nyt, että sä oot tänään asiakas ja mä oon se tilaaja. Vaan meillä on ihan oikea asiakas täällä tällä hetkellä, jonka tavarasta me pidetään hyvää huolta. Ja helppo perustella oppilaille, miksi täällä tehdään. Oppilaat näkee sen asiakkaan välillä ihan fyysisesti, kun hän kävelee ovesta sisään. He tietää, miksi tätä hommaa täällä tehdään. Siihen ei tarvitse käyttää oikeastaan aikaa ollenkaan. Täällä jaetaan työtehtävät, sovitaan mitä tänä päivänä tehdään. Niin tää on erittäin simppeliä. Eli saadaan tehdä oikeita töitä koulun tiloissa. Tykkään työstäni tosi paljon. Tää on ihan, saa olla noita nuorten kanssa tekemisissä, vaikka hiukset on harmaantuneet, mutta mieli pysyy virkeänä. Pysyy nuoriso kulttuurissa mukana, mutta sitten saa olla taas siellä muurin toisella puolella koululta katsottuna työelämän puolella. Eli mä saan olla vähän niin kuin molemmilla puolilla aitaa yhtä aikaa, niin mä en ole mihinkään fakkiintunut, vaan että tässä niin kuin risteillään tässä välimaastossa koko ajan. Pidän työstäni erittäin paljon.